Tein vähän aikaa sitten videon neljästä syystä, että miksi liiallisesta miellyttämisestä on viisasta luopua, niin nyt jatketaan sitten vähän siitä, että miten siitä liiallisesta miellyttämisestä voisi lähteä luopumaan, mikä siinä on niin kuin tärkeää tunnistaa. Ja vielä ihan semmoinen mini muistutus alkuun, että tämä ylimiellyttäminen, niin se on tosiaan lähes aina tämmöinen selviytymisstrategia, jonka tarkoitus on ollut tosi ymmärrettävä ja ihan niin kuin hyväkin. Eli se tarkoitus on ollut se, että ei tulisi hylätyksi, välttäisi yksin jäämisen. Ehkä sen ylimiellyttämisen tarkoitus on myös pitää yllä jotain tiettyä mielikuvaa itsestä, ehkä itselleenkin, että mä oon aina empaattinen, mä oon aina ymmärtävä, mä oon aina joustava, mähän en oo hankala tai jotain muuta vastaavaa. Ja nämä syyt, että miksi me ollaan näin lähdetty tekemään, niin ne usein tulee niistä meidän varhaisista vuorovaikutussuhteista tai sitten jostain muusta elämän vaiheesta, vaikka koulumaailman ajasta, jossa totta kai se meidän niin kuuluminen on ollut tosi keskeinen tarve, ja se kuulumisen tarve on toki edelleen tosi keskeinen tarve, mutta kuitenkin aikuisena meillä on toisella tavalla mahdollisuus jotenkin tunnustella sitä, että mitä se on olla terveellä tavalla itsensä puolella ja vaalia sellaisia ihmissuhteita, jossa oikeasti voi olla kokonainen ja tulla hyväksytyksi kokonaisena. No niin, sitten niihin asioihin, että miten siitä liiallisesta miellyttämisestä voi lähteä luopumaan. Ja sanon vielä sen, koska en malta olla sanomatta, että usein siis me pelätään, että jos mä lähden luopumaan miellyttämisestä, että sit musta tulisi jotenkin ilkeä biatch tai jotain muuta vastaavaa, niin se ei kyllä niin kuin pidä paikkaansa. Totta kai, kun me harjoitellaan uusia asioita, voi olla, että tulee jotain heilahduksia, että sitä todellakin niin kuin harjoittelee, mutta kyllä se aika epätodennäköistä on, että ylimiellyttäjästä tulisi jotenkin todella itsekäs, ilkeä ja töykeä. Eli ylimiellyttämisestä luopuminen ei tarkoita sitä, että tulee töykeäksi. Se on enempi sitä, että miten sä huomioit myös sinut. Ja miten sä oot ennen kaikkea kuitenkin laittanut se happinaamarin ensin itsellesi. Se ei tosissaan tarkoita sitä, että meidän tarvitsee olla ilkeitä muita kohtaan. Mutta ensimmäinen asia, mikä on tärkeä mun mielestä tunnistaa siinä, kun haluaa lähteä luopumaan ylimiellyttämisestä, on kyse nyt sitten parisuhteessa tai missä suhteessa hyvänsä, ja useinhan sitä tapahtuukin vähän siellä sun täällä, niin on tunnistaa ja tiedostaa se, että se on itse asiassa valinta. Se on valinta harjoitella luopua siitä, kuten myös se miellyttäminen on valinta. Ja tämä ei nyt ole ihan näin simppeliä, samalla heti peruutan taaksepäin, että monestihan tai lähes aina se meidän selviytymiskäyttäytyminen, se tulee sieltä selkärangasta sillä lailla, että ei me tavallaan sitä tietoisesti valita, että minäpä valitsen miellyttää, vaan se tavallaan vaan ikään kuin tapahtuu. Se tulee sieltä vähän niin kuin liskoaivoista selkärangasta, että näin tässä tilanteessa kuuluu toimii, jotta mä vältän konfliktin, jotta mä vältän hylätyksi tulon tai mitä hyvänsä. Niin harjoitella sen tunnistamisen, itse asiassa se on valinta, jonka mä voin harjoitella alkaa tekemään. Että, ja puhutaan siitä kohta lisää, että mitkä tavallaan ne seuraavat askeleet sit on. Mutta ettei me oltais vaan sen uhreja, että aina kun mä nyt vaan on tällainen ja en mä pysty tälle mitään, niin tulla terveellä tavalla siihen omaan voimaan siinä, että me pystytään kuitenkin vaikuttamaan meidän käyttäytymiseen. En halua väittää, että se on helppoa, koska siellä on taustalla niitä pelkoja, tarpeita, tunteita. Se on yllättävän haastavaa murtaa tällaisia
käyttäytymispatterns, kaavoja, malleja, joita me ollaan toistettu ehkä kymmeniä vuosia. Mutta aloittaa siitä, että mä voin alkaa harjoittelemaan valitsee toisin. Ja mikä tässä valinnassa usein auttaa, jos sen siis haluaa tehdä, mitään pakkoahan ei tietenkään ole, on se, että harjoittelee sellaista viivästämisen taitoa. Ja harjoittelee ihan oikeasti, mitä kaikki ehkä on tänä päivänä jo kuullut, mutta hengittää syvään. Että niissä tilanteissa, joissa me automaatiolla laitettaisiin se miellyttäjä maski päälle, että me pystyttäisikin vähän enemmän ehkä tiedostaa, että okei, että nyt mä itse asiassa huomaan, että mä pelottaa ja mä haluaisin luikkia tästä tilanteesta sillä, että mä nyt ylimiellytän tai en laita rajaa tai jotain muuta vastaavaa. Realismi ainakin omalla kohdalla on ollut se, että mä oon usein tunnistanut nämä tilanteet alkuun vasta jälkeenpäin. Et joku on jäänyt mietityttää, että vitsi, että mulla jäi vähän sellainen outo olo itsestäni, tai mä vastasin tosi nopeasti, tai mä en uskaltanut ottaa sellaista pysähtymistä, että mikä tässä on itse asiassa mulle totta tai hyväksi. Ja sit on pitänyt itsensäkään opetella se, että sit saa palata niihin tilanteisiin vaikka myöhemmin, että hei, että siinä tilanteessa mä vastasin nopeasti, mutta en pysähtynyt miettiä. Nyt mä oon pysähtynyt tätä miettiä ja nyt mä koen tämän asian näin ja haluan ilmaista sen nyt tästä kohtaa. Eli tietoisuus siitä, että on valinta ja sen vähän niin kuin oman hermoston rauhoittaminen ja itselle luvan antaminen, että mä saan tehdä valintoja, jotka on mun puolella. No sitten toinen mun mielestä tosi tärkeä asia, jos haluaa lähteä luopumaan ylimiellyttämisestä, on harjoitella ja niin kuin tutustua omiin arvoihin ja prioriteetteihin. Et onks mulle tosi tärkeetä se, ettei kukaan vaan ajattele, että mä oon hankala, vai onks mulle vaikka mun oma hyvinvointi tärkeetä tai mulla vaikka itsellä niin kun äidiksi tulo on ollut tosi iso kirkastaja ja opettaja sille, koska äitiys on mulle niin tärkeä arvo ja se, että mä voin olla läsnä mun lapselle ja perheelle ja pitää huolta itsestäni, jotta mä jaksan tehdä niin, niin se on ollut mulle niin suuri motiivi, että halusin karsia kaikkea sellaista ylimääräistä, mitä mä en niin kun pitänyt aidosti tärkeänä, johon tavallaan ehkä aiemmin käyttikin sitten herkästi aikaa. Eli tunnistaa niitä omia prioriteetteja ja arvoja, ja sitten niitä valintoja voi tehdä niin kuin peilaten niihin omiin arvoihin ja prioriteetteihin. Ja yksi tällainen kysymys voi vaikka olla tilanteissa, että toisko tämä mun elämää niin kuin lisää stressiä? Toisko tämä mulle iloa vai toisko tämä mun elämään lisää stressiä? Ja totta kai on inhimillistä, että joskus me tehdään valintoja, jotka vaikka hetkellisesti tuokin sinne elämään stressiä, mutta et silloin ne olisi linjassa niiden meidän arvojen kanssa, eikä siksi, ettei kukaan vaan ajattele, että mä oon hankala tai vaikea idealla. Se on toki totta, että kaikki asioita me ei voida elämässä valita, mutta monia me myös sitten taas voidaan, niin käyttää niitä niiden meidän arvojen kautta, niin se voi tosi paljon helpottaa. Mä joskus käytin itse mielessäni tällaista niin kuin vähän jaotteluajatusta, että mulla on mun sydämen arvot ja sit mulla on ne mun niin kuin egon arvot. Ja mun egolle saattaa olla tosi tärkeää vaikka just se, että kukaan ei pidä mua hankalana, mua pidetään aina ystävällisenä, empaattisena, joustavana ja da. Ja sitten taas mun sydämen arvot on totta kai, niin kun, että, tai ei totta kai ehkä, mutta mulle sydämen arvoja on kunnioittava kohtaaminen, mutta myös se, että mä oon itteni puolella. Se ei ole se, että hinnalla millä hyvänsä pidäthän minua empaattisena ja joustavana, että on
omalla kohdalla tarvinnut harjoitella sitä, että joku saattaa pitää mua hankalana ja mä voin olla silti ok itseni kanssa. Niin me ei voida kauhean paljon lopulta vaikuttaa siihen, mitä muut meistä ajattelee. Ne voi ajatella ihan mitä ne ajattelee ja tykkää. Jokainen on itse vastuussa siitä, että mihin ajatuksiin uskoo, mitä ehkä tarkastelee erottelukyvyn kautta ja mitä ei. Eli peilaa asioita sun arvojen ja prioriteettien kautta. No sit mä tuossa aiemmin vähän puhuinkin siitä aikalisän ottamisesta. Eli tää olisi mun kolmas vinkkeli. Ota aikalisä. Harjoittele ihan tietoisesti sanoa sitä, että hei, vaikka kiitos ideasta, mä tunnustelen tätä tai tutkin tätä. Eli koita välttää sellaista reaktiivista, nopeeta, äkillistä viestintää. Ei nyt tietenkään tarkoita, että jokaisessa keskustelussa meidän pitää olla aina, että joo, mä palaan tähän 3 vuoden päästä, että ei nyt ehkä niinkään, että totta kai tarkoitus on, että me aletaan siitä kuulla itseämme selkeämmin myös kesken vaikka keskustelua, mutta varsinkin asioissa, joissa sä tunnistat, että oot ehkä aiemmin ylijoustanut, ylimiellyttänyt, et ole pitänyt huolta sun rajoista, niin harjoittele ottaa sitä aika lisää, että hei, että mä mietin ja mä palaan sulle tähän ja mä vähän reflektoin tätä itteni kanssa ja itseni kautta. No, sit on vielä monta asiaa, mitä haluaisin sanoa, mutta jotta tämä video ei venyisi hirveästi, niin viimeinen kohta, jonka mä haluan tähän tuoda, on, että harjoittele hyväksyä se, että vaikka ihmiset pettyis tai loukkaantuis, niin et sun ei tarvi pettyä suhun. Eli harjoittele ikään kuin luopua siitä, mikä joskus valitettavasti on myös osa ylimiellyttämistä, että se on eräänlaista, nyt iso sana, pahoittelut, manipulointia. Että mä laitan tämän maskin ja naamion, että sä tykkäisit musta. Ja sit jos mä otan tämän maskin pois, niin jos sä et enää tykkääkään musta. Eli miten vois harjoitella sietää sitä, että jotkut ehkä pettyy ja loukkaantuu, mut sun ei tarvi pettyä ja loukkaantuu. Tai olla itsees niin kun itsellesi vihainen siitä. Ja totta kai mä peräänkuulutan aina, ja se on mulle tosi tärkeä arvo, että riippumatta tilanteesta, niin miten me voitaisiin kommunikoida kunnioittavasti. Eli tää ei nyt todellakaan tarkoita vastuuttomaksi rupeamista tai sellaista, että mä vaan nyt pesen käteni pois omista inhimillisistä vastuistani, niin se on niin kuin vaan raivostuttavaa. Ei, kyse ei todellakaan ole siitä, vaan miten sä voit säilyä kunnioittavana itsellesi ja ehkä myös toiselle. Ja miten vaikka toinen ajattelisi, että sä oot nyt hankala, niin sitä ei tarvitsisi ottaa sinne oman ihon alle ainakaan niin paljon kuin aiemmin. Mut hetkeäkään mun viesti ei ole se, että vältä sun vastuuta ja oo vaan itsekäs ja hankala, ei vaan nimenomaan mä uskon syvästi siihen, että se meidän myötätunto voi sisällyttää, sen on hyvä sisällyttää meidät itse ja sitä kautta me pystytään kohtaamaan toisetkin paljon paljon aidommin. Mitä ajatuksia herätti, mitä muita asioita pidätte tärkeänä miellyttämisestä luopumisessa? Vinkkaan vielä lopuksi mun inhimillinen itsetuntemus kuukausiryhmästä, jossa käsitellään paljon muun muassa läheisriippuvuudesta, toipumista, kiintymyssuhdemalleja ja sellaista tervettä itsetuntemusta, johon tosi keskeisesti kuuluu omien rajojen tunteminen ja omien inhimillisten tarpeiden hyväksyminen ja niiden viestiminen jotenkin arvokkaasti. Tuohon kuukausijäsenyyteen voi tutustua www.inhimillinenitsetuntemus.fi ja sitten tuota bion linkistä.